Moi! Mä kuvaan Lumenen True Natural Volume Mascara. Arvosteluna. Tää ei oo ollut mulla vielä kauaa. Mä tykkään tästä. Sillain mitä nyt on kerinyt testaa. Näyttääpä tää tummansinisältä tossa kuvassa. Että on läskä noin tumma. Tai siis on tää tosi tummansininen tää putkila, mutta ei se näytä noin kirkkaan tummansiniseltä oikeesti. Ehkä se on. Nyt ei se ei heijasta. Tässä on, tää on tosiaan lehden tilaajalahjana saatu. Ja tähän, tässä on tosi huono puoli yksi. Tähän ympäri, onks mä kuvassa? Tuohon ympärille kertoo ihan hirveästi sitä lipsaria. Mä aina pudottelen sen tunnassa. Tässä on hyvä harja. Mä tykkään ja mun ripsekki tykkää siitä. Ja tosiaan todettu hyväksi. Voi päin. Ja mä tykkään Lumeen lipsareista. Mulla on 2. Mulla on tää Cloudberry Excellence Mascara. Molemmat tosi hyviä. Tää tosiaan antaa volyymiä, mutta tää on ihan normi. Ja tässä näytösäästäjä meni päälle. Niin, tässä ripsiväriharjassa tää vitsi. Tää näytösäästäjä on taas. Joo. Tässä ripsarissa, mä en tiedä näkyykö tää, mutta kun mä en ite nähnyt, kun näytösäästäjä meni päälle, niin on tällainen harja. Mä ihan käytän tätä niin kuin silloin ihan päivittäismeikinä, niin kuin toistakin. Näkyisikö tää sitten paremmin tällä? Paljon lyhyitä harjaksia. Karvoja. En oo karvoja, eihän ne silleen ites karvoja. Lipsaria. No, mutta mä tykkään Lumeen ripsareista tai tosi lyhyt video, mutta suosittelen ainakin näitä 2. Nämä molemmat on tullut jonkun lehden, koska äiti tilasi jotain lehtiä ja sitten antoi nää mulle. Niin nää juotteet, niin ripsarit ja kaikki muutkin. Niin sitten niin mä en tiedä yhtään näiden hintaa, eikä muista mistä lehdistä nää on tullut. Olisikohan Menaiset tullut? Joo, toinen tuli Menaiset. Ehkä mukana sen mä muistan, mutta muuta. Meinas taas mennä näytösasteen välle, mutta mä pelastin. Ja tässä mulla ei oikein mitään ideoita, ihan mun pääkoppa olisi ihan tyhjä. Oikeesti laittakaa niitä vastauksia ne sinne mun blogiin. Mä voin linkata sen tonne alas siihen kyselyyn. Sen otsikko on ihan kysely. Siinä on se, jos ei ole vielä laitettu, jos ette ole vielä laittanut, niin sitten menkää laittamaan. Mä haluan tietää, että milläs niistä Lafeme-paleteista mä tekisin meikin. Kun ei ite keksi oikein. Ja muutenkin mä tykkään pitää kyselyitä. Joskus ehkä tulee jotain kilpailuja. Jos mä ostan jotain turhaa, niin sit mä laitan ne kilpailun palkinnoksi. Joo. Ei tässä sit muuta. Paitsi että hyvää kesää kaikille. Heippa!